elämän ilo, positiivisuus ja semmoinen virta ja flow ja hyvä energia. Mä saan aika usein palautetta, että se tulee minusta läpi ja se tuntuu hyvältä. Ja esimerkiksi coachingin jälkeen niin ollaan energisoituneita ja hyvällä mielellä. Ja tästä toki olen äärimmäisen kiitollinen. Mutta samaan aikaan voisi sanoa, että oma supervoimani, positiivisuus ja energia, niin joskus sen kanssa joutuu sitten vähän niin kuin työskentelemään ja työskentelemään ehkä sellaisten ajatusten kanssa, että onko sitten vähän niin kuin liikaa ja miten se näkeekö ihmiset sen, että täällä oikeasti niin kuin päässä liikkuu sit jotain muutakin kuin sitä semmoista niin kuin iloisuutta tai positiivisuutta. Et jotenkin sitä iloisuutta ja positiivisuutta ehkä pidetään semmoisena niin kuin kevyenä vahvuutena, mutta itse asiassa niin itselleni se on hyvinkin niin kuin syvätasoinen valinta ja antaa mulle myöskin asiakastyöhön niin paljon hyviä asioita. Mitä sä itse ajattelet positiivisuudesta ja energiasta sun omassa elämässä ja työssä?